Tervehdys kaikille, minä olen Blizzards, kaiken paljon tervetuloa Mega Man X5 läpipelun pariin. Viime kerralla hoidettiin Dark Dizzy ja The Skyver ja saatiin heiltä Orbiter Wing sekä Fuel Tankki. Ja tällä kertaa on luvassa kaksi viimeistä maverikkiä, joiden osia tarvitsemme tuota sukkula-operaatiota varten. Ja tässä on sopivasti enää Matrix ja Axel the Red jäljellä ja heistä me aloitamme tänään Matrixista. Ja esineeksi otamme, kun armoriksi otamme Falcon Arvoin. 5 tuntia aikaa suorittaa tämä leveli. Matrix on siis dinosaurus, oikeastaan Tyrannosaurus Rexin perustuva maverikki. Matrix, joka tunnetaan japaniksi nimellä Burn Dino Rex, hän on kuvaukseltaan Jurakauden Inferno. Ja häneltä saamme Booster Enginen, ja hänet on nimetty Matt Sorumin mukaan, joka on entinen rumpali Guns N' Rosesissa. Tämä on nyt muutama rumpali ollut näissä maverikkien joukossa täällä. Tosiaankin hänen sijaintinsa on Itä-Afrikan hautavajoamassa, joka on mielestäni aika kiintoisa kohde. Niin kuin Afrikassa siis on tulivuoria, jos ei kukaan siitä tiedä, niin Itä-Afrikan hautavajoama on tämmöinen vulkaaninen paikka nyt ilmeisesti tässä X-universumissa, sitä se muutenkin on, niin sellaista. Tosiaankin hänestä tiedetään sitä, että hän on siis, oli Repliforcessa tämmösen luonnonkatastrofien ehkäisyryhmässä, ja tosiaankin hän on yksi niistä selviytyistä, jotka selvisi siitä X4 tapahtumista, ja yksi tosiaankin niistä, jotka selvisi. Ja hänen sijaintinsa on tosiaankin tulivuorossa, kun vähän vulkaaniselta paikalta vaikuttaa. Ja hän loi tämmösen laittoman asevaraston, johon sitten alkoi piilottamaan aseita, joita hän oli käyttänyt valmistamalla. Joita hän siis valmisti tosiaankin niitä laittomia aseita käyttäen magma-energiaa. Hyvin mielenkiintoista. Ja on kyllä siisti maverikki designiltaan kyllä, ja moni tätä kaveria menee esimerkiksi speedruneissa hoitamaan. On hyvä aloituskandidaatti kuulema, mutta ja heti menet tänne, niin saat harttaankin, ja ennen kuin kuolet tulevaan laavavirtaan, mikä minut tästä pian korjaa. Yeah. Ja Alia varoittaa, että varo, ja kuolema tuli. Noin. Elikkä tämä kenttä perustuu siis siihen, että meiltä on varoa tuota laavaa tuolla, mikä meidän päällemme pian tulee, ja tämmöisiin tummiin kohtiin päästään tosiaankin piiloon, jos Alia nyt ei jatkuvasti keskeyttäisi minua. Näissä mustissa kohdissa saat turvassa, ja yksikin osuma siis tosiaankin tappaa sinut, joten varo nahkaasi. Nyt rupeamme hyppimään täällä nurkassa intensiivisesti, että selviämme tästäkin. Ja tämän jakson päätteeksi sitten vielä Axel the Red, ja sitten pääsemme Sigman oikeastaan just niin pahis leveleihin, mutta meidän pitää ensin backtrackata muutama asia. Nyt kuolema tulee. Ei tullutkaan. Usetin. Ja tonnekaan siis ei voi mennä tuohon, sen pitää olla tumma kohta, että sä pelastut siitä. Ja tänne vielä turvaan, niin tuo menehtyy tuosta. Ja tämä on yksi niistä leveleistä, jossa on myöskin toinen segmentti olemassa. Meidän pitää tuhota tää ennen kuin tää hajoaa. Ennen kuin siis se hajoaa. Meidän pitää päästä ennen kuin laava tulee. Nyt päästään toiseen segmenttiin Matrixin levelissä. Tässä on oikeastaan 2 reittiä, jolta kautta voimme mennä. Oikeastaan ihan niinku valinnan perusteella. Joko mennään eteenpäin, tai sitten me mennään tonne alespäin. Jos kuuluu omitun ääni, niin puhelinpiraatti. Chatti pitää kovaa meteliä aiheesta kuin aiheesta. Tulevasta konista, joka on siis Dracoon. Mennään nyt alas, koska me otettiin jotain raid armoria. Nyt loogisestihan me ei nyt selvittäisi laavassa, mutta nyt kun me ollaan tämän päällä, niin kaikki on hyvin. Mä en saa antaa, että raid armori hajota, muuten mä kuolen. Mä en saa myöskään hypätä pois tämän kyydistä, koska jos mä hyppään pois tämän kyydistä, mä kuolen instana. Ja ylintä reittiä tosiaankin, jos mä nyt onnistun selviämään tämän kuolematta, tämän reitin. Mä oon kuollut tässä harjoitusoneessa monesti, koska tätä reittiä pitkin päästään tuon seuraavan armorin osasen luokse täällä Matrixin levelissä.
niin tuota, jos mä epäonnistun siinä, niin sitten mä menen ylintään heittää, niin sitten tästä jaksosta tulee pikkasen pidempi, tästä tulee muutenkin varmaan pidempi kuin mistään muusta, koska tuota... Ja nyt se räjähti. Noin. Elikkä, nytten olette nähneet sen reitin, tosiaankin sieltä yhdestä kohtaa pääsee se tosiaankin ylös ja sitä kautta sitten pääsee niinku nopeammin maaliin, että se on se nopeampi reitti. Meillä on tässä vähän vakavampi reitti, miten tuossa on lohikäärme takana. Ja tosiaankin mä en voi vahinnoittaa sitä vielä, mutta se voi vahinnoittaa minua ilmeisesti, totta kai. Niin minä voin ainoastaan lentää tämän, niin kuin, minä voin ainoastaan paeta tuota lohikäärmettä ja se seuraa minua kuin hai laivaa. Ja onneksi meillä on tämä Falcon Armori, olin sanomassa, niin ei tule tämmöisiä kuolemia tässä levelissä, mutta nyt ilmeisesti tulee. Ja kokeillaan sut tätä reittiä uudestaan, sinne niin kamalasti välillä ole, mutta sit kun sä pääset lohikärmen kanssa tosi pitkälle, niin sitten sä pystyt sitten pistämään niin sanotusti sen otuksen purkki ja sen jälkeen sä pääset. Siinä kestää vähän kauemmin, joten tämä reitti on se niin kuin oikea valinta periaatteessa, että kannattaa mennä tätä reittiä. Mä toivon, että mä en kuole tässä. Ja tämä kestää siis tosiaankin tietyn aikaa tämä armori, koska mä oon ottanut nyt vahinkoa tämän kanssa, niin ei ole kivaa. Ja se on muistaakseni tämä tässä, mitä kohtaa piti mennä. Näin. Tämä on se oikea reitti, mitä kulkee, mutta meidän pitää lentää vielä tänne, koska täällä oli se käsiosa. Ja täältä saan Guy Armorin käsiosat. Guy Armorilla on ehkä nopein charge-shotti koko X-sarjassa. En tiedä X-7 ja 8 armorista kolmi, mutta tosiaankin tällä armorilla, mikä löytyy täältä Guy Armorilta, niin me pystytään lataamaan sen periaatteessa instana. Kattokas tätä. Mä lataan hetkeä, mä ammun tommosen pienen. Se ampuu saman tien. Eikä tarvi edes kauan edes painaa tota ammusnappia, että sieltä tulee täyteladattu shotti. Mut nyt ollaan täällä Matrixin portilla, hänen heikkous tosiaankin Skyverin ase Wing Spiral. Ja tota noin niin, katsotaan miten dinosaurus meitä kohtaan käyttäytyy niin sanotusti. Hänen laittomista aseista saatiin tietoja, nyt hän on polassa niin sanotusti. Miksi olet tullut näin pitkälle? Haluan boosterenkinen. Ja minulla on myös todisteita siitä, että tämä on salainen piilo tämmönen varasto aseille. Tiedät mitä tapahtuu maapallolle, joten anna se minulle. Mitä voi sanot? Sitä olettaisit minulta kuuleman vai mitä? Tiedätkö, kukaan ei tottele kaltaisiasi, tiedäthän. Joten, so why don't you fight as always as you force me to give it to you? That's if you have the guts to. Mikä takia Reploidin täytyy tapella toisiaan vastaan? Hittolainen, pitääkö minun tapella taas? Tule, näytä mitä me teemme parhaamme. Nautitaan tappelusta niin kuin aina. X rupeaa inisemään taas sitä, että minkä takia Reploidit tappelee. Tosiaankin Wing Spiral tunnaa hänet tommosesti hauskalla tavalla niin sanotusti. Ja tota noin, niin hänen taktiikkaansa kuuluu vähän väliä hypellä ja ampua hänen nimikkoasettaan tämmöstä tuulta, joka vähän niinkun niin sanotusti, miten sen sanoisi, niin tämä hänen tulensa leviää. Hänen aseensa tosiaankin nimi on Ground Fire, eli maatuli, joka siis niinku leviää maata pitkin sille jännästi. Ja täyteen ladattuna se vetää semmosen tuliaallon molemmille puolille. Mutta itse en näitä aseita sen verran ole tutkinut, niin kuin että miten niiden täyteen ladatut variaatiot toimii. Mutta Matrix on monien mielestä se, myöskin se kandidaatti aloittaa. Jos et sä et välitä siitä, miten sä tässä nämä Maverickit hoidat, niin sit sä voit ottaa Matrixin. Mä oon kokeillut Matrixia vetää niin kuin esimerkiksi mä vedin Grizzly Slashin jälkeen toisen oman verikkinä tämän Matrixin. Ja mä sain siitä pahan lopun, niin mä tulin siihen johtopäätöksi, että ei kannata mennä rikkomaan sitä sykliä, koska käy huonosti. Ja nyt tuli nämä hänen nimikkoasettaan vähän näyteltyä, kun hän oikein suuttuu. Ja noin.
jännällä ilmeellä Matrix päättää elämänsä ja hänen asedealeröintinsä päättyy ja magma-aseita et enää tuottele ollenkaan. Sinne meni. Häneltä me saamme tuliaseen, jolla me sitten backtrackkäämme Easy Clone leveliin, koska sillä tuliaseella me saamme ne puulankut sieltä Easy Clone kentästä otettua, että me saadaan se X-tankki. Ja nyt me voimme taas päivittää jonkun näistä upgradeista. Väpytetään Weapons Alive. Saadaan Groundfire ja Quake Blazer. Ja Quake Blazer on japaniksi Zerolla Dungeon, eli Severing Earthflame, eli halkaiseva maaliekki. Eli tämmönen vähän niin kuin X-4-osessa oli se Hioret Susan, joka oli siis se alas menevä jääase, niin nyt se menee tulena periaatteessa. Saadaan armpartsit tuolle Guy Armorille, Booster Engine, ja saadaan Jumper Partti. Jumper Partti tosiaankin nostaa meidän tätä hyppykorkeutta. Ja se tulee seuraavassa X-pelissä olemaan todella tarpeellinen upgrade, mutta X6 on ihan eri peli kuin X5, niin tässä pelissä mä edes niin kuin periaatteessa piittaa siitä, että mitä mä nyt niin kuin käytän tässä. Mä olen muuten pistää sekuntikellon päälle, niin mä en tiedä kuinka kauan mä rekordaan. Mutta ei sillä ole mitään väliä, koska minä leikkelen tätä videota kumminkin. Viimeinen maverikki, Axel the Red, ja sitä vastaan tietenkin Falcon Armor X:llä. Ja Axel the Red on tosiaankin designilta mukaan hän on ruusu. Elikkä taas vähän niinku semmonen merimakkara X2:ssa sillasta. Axel the Red, ja hänet tunnetaan japaniksi nimellä Spike Rose Red. Hän on tulenpunainen taikuus kuvausnimeltään, ja hänet on nimetty Axel Rosen mukaan. Ja häneltä me saamme Orbiter Enginen. Ja katsokas taustalle. Täällä on Guns and Roses. Kyllä, ruusuja ja aseita. Tää on hieno referenssi tässä alussa. Aseet ja ruusut, ai että. Hienot referenssit. Axel the Redin sijainti on Ukrainassa. Ja hänellä on oikein mielenkiintoinen tämmönen backstory itse asiassa. Hänen backstorisen mukaan hän on tämmösen, koska hän on nyt ruusu, hän on tämmösen harvinaisen ja mysteerisen mutaation muodostama reploid, eli siis tosiaankin kasvimateria siis yhdistyi häneen. Ja hänen siis sigma-virus ja kasvi tämmönen, kun hän pystyy kontrolloimaan luontoa, hän on luonnon kontrollointiyksikkö rakennettu hänen sisällä, niin se niin kun yhdistyi kasviorganismin ja sigma-viruksen kanssa. Ja koska sille mutaatiolle ei voitu niin kun määrittää sitä syytä, niin hänet koettiin evoluutiolle vaaralliseksi, tämä Axel the Red, niin hänet piti niin sanotusti eristää, joten hän jäi tänne. Ja hän pilottu tämmösen hylättyyn sotilaskohtaan, koska siis häntä pidettiin vaarallisena reploidin evoluutiolle, koska hän on mutaatio. Mutta se ei estä häntä aiheuttamasta rettelöintiä tämän maailman, kun maailma on tuhon partaalla, niin häneltä voidaan estää. Ja täällä on oikein jännä musiikki, ja yksi hienoimpia. Voin kyllä sanoa, että tämä teme on kyllä todella hyvä. X5:ssä muutenkin on aika sairaita tunnareita, niin sinne myös tuo kuolema. Koitetaan nyt vetää tämä kuolematta, koska syyt. Ja nyt pitää taistella itsemme tänne, koska täällä on viimeinen kapseli täältä Axel the Redin kentästä. Tässä on Guy Armorin jalkaosat, ja niillä jalkaosilla me ei voida tehdä periaatteessa yhtään mitään. Siis me ollaan muutenkin hitaita, me ollaan tosi hitaita. Me ei pystytä esimerkiksi dash-hyppimään niin kuin periaatteessa ollenkaan, kun meillä on toi armor. Eli me ei voida tehdä edes pitkiä loikkia tällattin. Eikä meillä ole mahdollisuutta Guy Armorilla edes käyttää special-aseita, mutta me pystytään tarttumaan seinään. Se on ehkä se hieno asia siitä armorista. Mutta minä näytän sen, koska sitä tässä backtracking-osio kakkosessa tarvitaan. Ja me ollaan jo porteilla. Tää on aika lyhyt kenttä loppujen lopuksi. Ja siinä on viimeinen maverikki sitten meitä vastaan, Axel the Red, elikkä Spike Rose Red. Piikki, punaruusu, niin sanotusti. Mitä sinä haluat minusta? En mitään. Tulin vaan hakemaan Orbiter Enginen. Oletko sinä varastaa jotain?
et voi ottaa vaan noin vaan niin helposti. Mene kotiin, muksu. Tai muuten minä kutsun Maverick Hunterin. Tee kuten haluat. Nyt kerro minulle, missä se moottori on. Kerroin sinulle, et saa sitä noin helposti. Minun täytyy tapella sitä vastaan. Jos se on helpompi tapa hoidella sinut, niin selvä. Hei, varoisit suutasi. Minä teen mitä tahansa voittaakseni. Alkakoon tappelu. Ja ruusu palaamaan. Ruusut pistetään palaamaan. Niin sanotusti, elikkä Quake Groundfire on hänen heikkoutensa. Hänen taktiikkaansa kuuluu, että hän vähän hyppelee paikasta toisesta. Voi tehdä itsestään kloonin, eli hän tämmöinen klooni maverikki, elikkä throwbacki. Nyt sanotaan nyt vaikka tuohon Split Mushroomin, kun häntä impersonettaa todella hyvin. Ja nytten kloonit hyppivät päällä, niin varoittukaa. Tuli osuu aina jompaan kumpaan, se on parempi. Mutta klooniin se ei satu, eli oikea kopios tunnautuu tosiaankin tästä aseesta. Ei, he tekee tämmösen yhteisen ruoskahyökkäyksen ja nyt sattuu X:ään. Ja sinne meni onneksi. Nollista. Ja sinne meni viimeinen maveriksi Axl the Red Axl Rosen mukaan. Ja kaikki Guns N' Roses maverikit on nyt suoritettu. Ja nyt me saamme nähdä, mitä tapahtuu sukkulaoperaatiolle tämän jälkeen. Loistavaa. Ja Axl the Redillä ei ole mikään maailman parhain ase näistä maverikeista mielestäni. Ja nyt me upgradeataan sitten Weapons Energy. Me saadaan Spike Ball eli piikkipallo, se on ton Chrisley Slashin heikkous. Ja sitten me saadaan Twin Dream, joka tunnetaan japaniksi minä Sogenmy, eli Twin Phantasm, eli aavemaiset kaksoset. Eli Zero tekee itsestään tämmösen kloonin, jolla se pystyy sitten niinku tekemään niinku Soul Body, mutta se Soul Body pystyy myös lyömään. Jos ymmärrätte X4-osesta. Jos ette, niin käykää katsoa se läpipelu. Orbitterenkinä saatiin ja saadaan Life Up plus 2 ja Gaia Armori. Saadaan tämän hyväksi. Nyt me voimme käyttää tätä sukkulaa ja katsotaan, mitä tapahtuu tässä läpipelussa. Mikä on meidän loppumme tässä läpipelussa? Se määritetään nyt. Ja sen jälkeen lähdetään backtrackimään Maverickien leveleihin. No niin, olemme saaneet avaruussukkulan valmiiksi. Mutta ongelma on se, kuka sitä ohjaa. Kuka lähtee pilotiksi? Se on se kysymys. No, meiltä lähtee semmoinen tyyppi kuin Zero lentämään tuota sukkulaa. Zero lentää sitä. Avaruussukkula on valmiina. Luotamme sinuun, Zero. Olen pahoillani, että et voi tehdä enempää. Älä mainitse siitä. Tämä on minun tehtäväni. Olen ainoa pilotti jäljellä, jonka tiedätkö. Zero, minä teen sinun puolestasi. X, sun pitäisi pysyä täällä. Kuka sitten suojelee maapalloa? Älä nyt puhu tuolla tavoin, kun et tulisi ikinä takaisinkaan. Tulen kyllä takaisin. En kuole tämmössä helpossa missiossa, kun minusta tulee maverikki. Silloin. I think that's when I'll have died. Silloin minä olen kuollut vasta. Okei, Zero, odotan sinua. Sinun paras tulla elävänä takaisin. Tää nyt on X. Chipataan X ja Zero tässä pelissä hyvin rankasti. On aika, Zero. No niin, olen valmis. No niin, Zero, tämä on viimeinen mahdollisuutemme. Läukaisu! Zero! Tule takaisin turvallisesti. Zero! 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 Mitä sä nyt huuraat, kun se vasta lähti? Kussula! Sukkula törmäsi koloniaan. Zero! Tapahtuiko se? We did everything. Juu, kyllä. Mitä tapahtuu? Tuhon rate on 54%. Koloni ei tuhoudu, joten... Ei jumaa! Zero, kuuletko minua? Zero! Oletko kunnossa? Zero! Ei. Hän joutuu kolonian sisään. Mene äkkiä pois, Zero! Space colony is increasing. It's too dangerous to stay here any longer. We better get away. No way! What about Zero? He doesn't know yet. Are you going to sacrifice him, a soldier who fought to the use of world for us? Eikä. Ei. Tää ei voi tapahtua. Kaikki, evakuoikaa välittömästi. Noniin.
Happy Bellon kirous tapahtui, eli tapahtui pahin mahdollinen asia. Kolonia törmäsi maapallolle. Ja skippaamme tämän dialogin, koska nytten on tullut paha loppu, ihmiset. Kävi niin kuin pelättiin. Nouse, herää. Unohdatko, mitä sinun pitäisi tehdä? Tuhoa hänet nyt. Pystyt siihen. You are the best of all. Olet paras kaikista luomuksistani. Herätys! Voimakas energia lukema tulee tästä kraaterista ja... Zero on ystäväni ja hän... Onko tämä todella hän? Jos se tosiaankin on hän, niin en tainnut ikinä tuntea häntä. Voiko olla, että Zero on viimeinkin löytänyt todellisen itsensä? Mitä tämä tarkoittaa? Zero on... Kyllä, Zero on maverikki nyt. Olet X. Minä tuhoan sinut. Mistä sinä oikein puhut? Mikä? Hetki. En oikein tiedä miksi, mutta... But I know what you're thinking. Tiedä mitä ajattelet. Kerroit minulle kerran. On asioita, joita ei voida nähdä tai analysoida korrektina datana. Minulla on se tunne tässä, että... Minä tunnen sen todella vahvasti. No niin, hyväksyn haasteesi. Tämä on meidän kohtalamme, eikö vain? Meidän pitää tapella, enkä aio vetäytyä. Kyllä, eli nyt tässä pelissä tulee paha loppu. Zerosta on tullut maverikki. Zero is now a maverick, people. Voi. Mä en olisi halunnut tätä suomeksi, mutta koska läpipelo on aina julma, niin siitä tehdään sitten maailman julmin asia. Tämä tarkoittaa sitä, että viimeisessä jaksossa minä joudun näyttämään hyvän lopun pakolla. I have to show you guys the good ending, niin sanotusti. Aion näyttää teille siis hyvän lopun viimeisessä X-vitosen jaksossa, joten nyt te näette tässä 7-jaksossa, missä tämä läpipelu niin kuin periaatteessa päättyisi, mutta 8-jaksossa vedetään sitä Zeroa, ja sitten tulee toi hyvä loppu siihen loppuun toivottavasti. Niin tuli sentään nyt kaikki nähty, niin mun ei tarvi RNG:llä kuvitella, että miten tulee paha loppu. Otetaan vähän vettä. Voi että sentään, nyt on tullut paha loppu ja nyt tehdään ehkä pahinta shittiä tulee tapahtumaan tuolla pahiskentässä. Mut meillä on tehtävää jäljellä, meidän pitää lähteä backtrackimään ja niistä ensimmäinen leveli, johon me lähdemme talsimaan niin sanotusti on Easy Clone leveli ja lähdetään sinne Falcon armorilla. Meidän pitää vielä backtrackia tässä jaksossa vielä Squid Adlerin levelissä, ja sitten meidän pitää lähteä vielä Axel the Redin leveliin vielä tässä jakson päätteeksi. Ja hetkinen, pääsekö mä takaisin? Kyllä. Täältä haetaan tuota Reploidi, näin. En päässyt pelastautumaan. Damn! Mutta tosiaankin nyt hardtankki saatiin tuolta. Sitten me mennään tuonne edemmäs päin. Ja nyt meidän pitää täältä hakea sitten tuo... Hakea tämä... X-tankki tosiaankin, jolla sitten saadaan meidän nämä heltit menemään sitten tuohon 4 pakolliseen. Ja nytten oikeastaan... Tämän jakson perusteella mun pitäisi oikeastaan nyt tehdä se ratkaisu, että teenkö mä tämän jälkeen suoraan ton Sigma-levelin. Joo, varmaan kannattaa. Elikkä muuten mä joutuisin täyttämään nämä. On se nyt vaikeeta. Noin. Se oli siinä, ihmiset. Se oli tämä stage täältä. Easy Closeta backtrackattu ja seuraavaksi lähdetään Axel the Redin leveliin. Saadaan speedshot ja energiappi.
Ja tota noin niin, tähän seuraavaan sitten tuolta noin niin. Voi vitsi, mä olisin toivonut hyvää loppu, mutta pahassa lopussa tosiaankin Zerosta tulee niin sanotusti, nyt kun se on maverikki, niin me joudutaan haastamaan Zero tuolla pahiskentässä, niin Zerosta tulee paljon pahempi vastus, jos se on maverikki, mutta joudunkin sitten näyttämään hyvän lopun, niin se on sitten ekstrana sitten viimeiseen jaksoon, mutta se tiedätte kyllä homman, mitä on tämän hoitaa. Exalterin leveliin, ja sinne lähdetään Gaia-armorilla. Ja Gaia-armorilla lähdetään myös tuonne Squid Adlerin levelle, mutta minä skippaan sinne, koska se on, niin se on pitkällä se hard-tankki, mitä lähdetään hakemaan. Eli hard-tankit on nää jäljellä. Ja tämä on Gaia-armori. Tämä, katsokaa kuinka pitkä se vetää. Tosi hidas liikehdintä, mutta sen charge-shotti on massiivinen. Katsokaa nyt. En edes kauaa painanut, ja se on heti. Heti se tuhoaa kaiken tieltä. Tosiaankin nämä laatikot tuhotaan tällä Gaia-armorilla, jos se ei vielä tullut selväksi. Ja laatikot aiheuttavat vahinkoa, joten arska varoja. Ja erikoisaseita tällä ei voi käyttää, ja jotkut on tehnyt runejakin vetäen pelin, niin kuin ne on cheatannut tähän pelin alkuun tämän armorin, ja sitten on pelannut X-vitosen tällä armorilla. Olen kyllä semmoisen Let's Play nähnyt, että nämä on rasittavia nämä ruusut. Tästä levelistä tulee pikkasen pidempi tämän takia nyt. Mun ei tarvitse tosiaankin kauaa lataa, mutta jostain kumman syystä mä nyt vaan lataan näitä aseita liikaa. Ja työnnetäs tuohon koloon, koska täältä pitää työntää uusi satsi, niin sanotusti. Katsotaan saadaanko, ei kun se ei spavnaa siihen uudestaan, mun pitää vetää toi laatikko takaisin. Aha, että tällaista. Nyt mä tulen tonne, ja sitten voi räkää! Tämä peli on reilu. Reilu kerho. Ei oo todellista. Mä en halua kuolla. Mä oon ton tyhjän suptankin. Se täyttyy kyllä, että ei huolta siitä. Toivottavasti. Nyt työnnetään tämä laatikko tuohon syrjään ja sitten yes, näin. Ja täältä tosiaankin pääsee sitten tänne, jos haluaa. Oli siinä. Sitten lähdetään tuonne Squid Adlerin leveliin ja minä skippaan sinne, joten menäämme siellä. Ja saatiin muuten Saber Plussa. Tosiaankin se eroa ei nyt voi tosiaankaan käyttää, kun hän on maverikki, niin me saamme hänet takaisin vasta, kun me voittaneet hänet niin sanotusti. Mutta me nähdään tuolla Squid Adlerin hartankin luona, joten nähdään siellä. No niin, nyt ollaan täällä tämän erikoisen portin luona ja nytten se auki tästä ja nyt ollaan taas tässä samanlaisessa tilanteessa kun oltiin edellisellä kerralla, joten täältä me saamme sen hard tankin sitten ja toi ovi ei koskaan mene kiinni, että sun ei tarvi huolehtia sitä, että jäät sä jumiin tonne vai et. Ja tämä leveli oli tässä. Kaikki on suoritettu, kaikki on nyt kerätty tästä levelistä ja mitään ei tarvitse enää huolehtia, paitsi nyt saatiin ylimääräistä helttiä ja sitten myöskin suttankin energiaa. Nytten ensi kerralla menemme tuonne viholliskenttiin, pahisleveliin, tuonne Eurasian törmäyskraateriin, jossa tapahtuu ensi kerralla merkillisiä asioita ja mua pelottaa. Joten me nähdään ensi kerralla eeppisessä Mega Man X5 jaksossa, jossa me menemme pahislevelin kohtaamaan kaikenlaista ja muun muassa Zeron. Joten me nähdään silloin, jos on mun puolesta. Moro, Jens!